No kaunis päivä taas tänään. Nyt lähdetään Mikko hakemaan töistä. Kummallakka ei ole tietoa, mitä me tullaan tekemään. Puhuja on kuultu, tietää firma on paikallinen sähköfirma PKS ja siellä on keksitty jotakin, mistä meillä ei ole yhtään mitään tietoa. Lähetään, eli nyt olisi tarkoituksena tehdä teistä paremmista kemppaista sähkökauppiaita Pohjois-Karjalan sähkölle. Tämän koulutuksen jälkeen te tuutte sitten myymään meidän sähköä tuolla asiakkaille, ihan oikeille asiakkaille. Siinä mielessä niin tämä laatu on mulle se tärkeä juttu, mikä tässä tulee olemaan kriteerinä sitten. Ja teitä tullaan arvioimaan tässä niin Skapassa, mikä teillä tässä organisoidaan, niin palveluhenkisyyden, myyntitaidon ja asiantuntemuksen puitteissa. Takkia pois ja meillä on tapana aloittaa palaverit aina karkeen. Maikko. Ei kiitos. Tulit sähkökaupoille. Joo, PKS:ltä ajattelin tulla kysymään sähkösopimuksen tarjosta. Varmaan parempi tarjous kuin kilpailevaa yrityksen. Mä ainakin usko. Katsotaan mitä sulla täällä on. Ootko tutustunut meidän näihin nykyisiin tuotteisiin minkä verran? Sellaan ohimennen katsonut. Ootko sä tutustunut tähän meidän uuteen PKS Prima? En. Tämähän on tää Prima ihan nykyaikainen uudenlainen sähkösopimus, missä sun ei tarvitse tosiaan maksaa muuta. Meillä on toi pieni toimitusmaksu siinä ja sä maksat vaan sitä todellista sähköhintaa. Urheilijan miehenä sä tiedät nämä live-tulospalvelut, niin meillä on vähän samanlainen palvelu tähän sähköseurantaan. Ja sä pystyt sieltä seuraamaan paljon sähkö maksaa ja milloinkin. Ja sä oot kuitenkin näkee kovaa saunaa ja kaveri, niin sieltä sä voisi vähän valkata, milloin sä menet saunomaan ja katsot sähköhinnan mukaan. Ja periaatteessa saunomisella säästät rahaa, eikö se ole aika hyvä? Kyllä. Mitenkäs sä hintakiinnityksen voisit tehdä? Ota, anteeksi. Mä tuun kohta, mulla lukki pienellä se tuossa. Pientä fonttia, niin ei oikein näe. Hintakiinnityksen voi tehdä sillä lailla, että sinä merkkaat jonkun tietyn summan, mille sinä haluat. Eli siellä live-seurannassa pystyt tämänkin tekemään. Sä voit sieltä päästä niin kuin lopettaakin sen. Etenkin kato, kun sä teet ekaksi kuukauksen hintakiinnityksen vaikka tähän summalle X siellä live-seurannassa. Niin sä kuukauden päästä katot ja sä pystyt sieltä vertaa, että kuinka se oikeasti hinta on elänyt. Onko sä maksanut vähän niin kuin yläkanttiin. Niin sit sä voit sieltä live-seurasta ottaa sen pois. Kuinka paljon tällä pystyy säästämään vuodessa? Tällä säästetään satoja euroja vuositasolla. Jos tää on näin, niin eikö me laiteta sulle nyt uusi sähkösopimus tässä ja säästät huomattavasti rahaa vuositasolla ja voit vie sit vaikka muut ulkomaille kauan jälkeen. Näytä kyllä niin rehelliseltä mieheltä, että tehdään kaupat. Kiitos. Päivä. Päivä. Kemppäs Mikko. Niemen Juh. Istu, ole hyvä. Ota takkia pois. Niin sähkösopimus asialla, kun sitä ollaan. Joo. Kysellä, että mikä tämän PKS:llä olisi tarjota parempaa sopparia kuin tämän kilpailevan yrityksen sopimusyrityksen. Katsotaas. No mä voisin sulle suositella kuule tuommoista meidän PKS Prima-sopimusta. Tässä on esittää. Voit varmaan ottaa takin pois. Ota ole hyvä, anteeksi. Joo, eli meillä on tämmönen PKS Prima. Se on niin sanottu pörssisähkö, eli tässä maksat siitä, mitä se sähkö todellisuudessa on, että sä et sido itteesi mihinkään määräaikaiseen sopimukseen. Minkä hintaista tuo sitten on? No siihen vaikuttaa juurikin tämä, että paljonko se pörssissä sähkö sillä hetkellä on, milloin sä käytät sitä, ja siihen lisäksi tulee kuukausimaksu 3,52 € ja toimitusmaksu 0,293 € kilowattitunnilta.
on tämä sitten niin kuin uusiutuvaa energiaa? Erittäin hyvä kysymys, erittäin hyvä kysymys. Tähän on mahdollista saada valita sen sähkön tuottamaan, että se on tuotettu tuulivoimalla tai vesivoimalla, että se on mahdollista myös tämmöinen uusiutuva. Okay. Uusiutuva. No niin, eiköhän tehdä tältä pohjalta sopimus tästä PQS Prima-sopimuksesta sulla. Näytä kyllä niin rehelliseltä mieheltä, että tehdään kaupat. Kiitos. No niin, sähkösopimus tehtynä. Jonnella vähän liikaa asia tuohon 5 minuuttia, että Mikko voitti tällä kertaa. Näytä kyllä.